Niin, morjens. Mä oon Elias Vaara ja mä pyöritän Eylin ensimmäistä avihaastattelua. Mulla on täällä mukana... Jes, Fredrik Santero. Romi Mela. Mela Koivisto. Oon minä kaikki. Haluatteko sä vielä kertoa teidän ryhmä? No, meikäläinen on... Meillä on missä? 3G. 3G. Joo, 3G. Mä oon 3A. Mä oon 3C. Okei. Okay. Mä oon kuullut huhu, että sä oot tota OPK:n puheenjohtaja. Itse asiassa avitoimikunnan. Aha! No tota, joku on kusettunut mun oikein. Eiks täällä ollut joku varapuheenjohtaja? Joo. Mella. Epävirallisesti joo. Sepä hienoa. Meidän kesken. Sitten mennään vähän toiseen tärkeämpään aiheeseen. Tota, te ootte varmaan kaikki kirjoittaneet ainakin jotain tässä syksyllä. Joo. Mitä se on tullut kirjoitettua, mitä on mennyt? Kaatama. No, mä kirjoitin kemiä ja englantia. Ja ihan ok. Olisi vaikka voinut aloittaa vähän aikaisemmin tuon lukemista. Joo, itsekin tuli just tuota matikka kirjoitettua eilen toisessa päivällä. Missä? Mulla tällä hetkellä on ollut enkun kirjoitukset. Meni ok. Huomenna psyka. Niin varmaan teilläkin. Toivotaan, että menee ihan hyvin. Mä kirjoitin keväällä YH ihan ok. Ja nyt mä oon kirjoittanut syksyllä kans enkun ja tosiaan on psyka. Joo, no mä kirjoitin keväällä, viime keväällä psykan. Ja mun piti kirjoittaa enkunet, mut se ei nyt onnistunut. Ja nyt mä kirjoitan taas huomenna psykan. Haluatko kertoa vähän lisää tästä, miksi se onnistui? Koska mulla puuttu yksi kurssi, niin mulla ei ollut kirjoittamisoikeus. Se on kyllä vähän valitettavaa. Oletko niitä kirjoittamassa sitten keväällä? No meikäläinen kirjoittaa tuon pitkän matikan ja psyka ja äidinkieli ja siihen vielä päälle keskipitkän kurssi. Mulla on normimatikka, sitten on ruotsi ja sitten äidinkieli ja sitten uskonnut ja siihen kevään. Mä kirjoitan varmasti äidinkieli. Mä kirjoitan ruotsin, enkun, S2 ja terveystiedon. Onko teillä sitten suunnitelmia kaikilla 3 vuoteen valmis? Joo. Joo. Ei siinä siis mitään vikaa 3,5 vuoteen verran, mutta ihan tietysti. Mites teillä sitten sen jälkeen? Pojilla on varmaan armeija. Joo, meillä on armeija. Lokakuussa on kutsumatta. Sitten varmaan heti vuoden jälkeen. Tämä on ihan mitä nyt itse haluaa. Mä itse pidän varmaan välivuoden ja tein jotain duunia sen jos. Joo, on toi hyvä idea tässä. Onko teillä mitään niin toiveita, mille haluaisitte mennä, jos on toi Santisaaja lähellä? No, Kynniemme varmaan laivastolla ja sitten ne rannikon jääkeen. Mä en ole ihan vielä varma, että on mitään. Kyllä, ihan arvostettava homma. Mitäs tää? Niin, sen kun tietäis. Lupaako vastaa? Varmaan niin kuin välivuos. Eikö siellä töitä siinä ja sitten ehkä johonkin opiskelemaan. En tiedä mihin. No, mulla on silleen, että mä en kyllä ole ihan varma, eikö mä heti vai pidäis mun välivuoden, mut poikkikseen ainakin yrittäisin. Päässä kokeilla. No, sä heitit jo, että kannattis alkaa lukea vähän aikaisemmin, mutta sattuuks kellä olla jotain muuta vinkkejä tuleville? Kuunnelkaa tunteella. Niin. Se on tärkeää. Tai silleen, jos sä kuuntelet niinku tunneille, niin kuin jo tavallaan etukäteen, niin sit se taakka, mikä sulla kirjoituksissa ei ole niin suuri. Niin. Sit sun ei tarvii välttämättä ihan kaikkea silleen opetella alusta, vaan niin kuin palata mieleen kertaan. Joo. Ihan hyvä. Sitten viimeisen kysymyksenä, että mitä mieltä olette olleet tästä koulusta? No ainakin opettajat on ollut ihan mukavasti. Mä oon nauttinut opiskelusta täällä esimerkiksi. Meillä on hyvät matematiikan ja fysiikkaopettajat. Osaan hommat ainakin. Joo, siis tässä on ollut vähän säätöitä muuttamisen kai ja vihrin kai esille. Onko se vaikuttanut?
No, onhan siinä ollut vähän säätöä, mutta ei se, se ei ole niinku... ei se ole nyt siinä painoa. Niin, mun mielestä se ei nyt ollut mikään kauhean iso muutos. Niin kuin, meillähän oli tossa vieressä, oli ennen. Tässä me kuitenkin pyörittiin aika paljon. Niin, niin hyvä kelpoksi tuntuis. Niin, onko se positiiviset vai negatiiviset ensimmäiset? No siis siinä on molemmat. Siinä on ehkä vähän enemmän impactissa, sä olet meidän negatiivisia. No kouluruoka ihan ensimmäiseksi. Liian paljon vegetaaria, ne voisiko laittaa. Ja sitten tota, ilmastointi, nyt täällä vissiin on joku. Mutta ensi vuonna tulee ilmastointi. Joo, no me ei olla ensi vuonna täällä. Ei niin, seuraava. Niin, positiivit varmaan mitä Jesse just sanoi, että opettajat on ihan mukavia. Täällä on ihan hyvä ilmapiiri. Ainakin avit tulee toimeen kaikkeen kaa. Mä oon kyllä kuullut, että jotkut ykköset tai kakkoset on puhuneet tällä vuonna yhteisiin, mutta ainakin mun mielestä Abelle. Me on Abel kaikilla. Löytyykö sun tehdä mitään? No, mä oon kyllä viihtynyt tosi hyvin täällä, että on ollut aika aktiivinen opiskelija. Ja no, en mä tiedä, mä tykkään EVL:n opettajista, mä tuun kaikkien kaa hyvin toimeen ja ainakin ne, kenen kursseja mä oon ollut, niin oon tykännyt niistä ja ei oo mitään valittavaa. Okei. Okay. Mä tietysti mainitsin noin opettajat. Onko jotain tiettyä opettajaa, joka on niinku kaikkien lemppari? Sanoit, että matikan fysiikan, mutta tietysti sieltä. No... siis silloin se on... Mm. Ei nyt sinänsä... Kaikki on omalla lailla tosi mukavia. Ja tota... nyt on enemmän tullut Tompan kahden enemmän hoidettua matikkaa silloin nämä pienemmät tai nämä viimeisimmät pitkän matikan kursseja. No, päästä mut läpi flissit. Matikka 12, mä kuolen niihin itsen jakokulmiin. Joo. Mulla on varmaan Annele sitten. Sitten Sato. No siis silloin se oli ja sit musiikin opesuvi ja enko opesuvi on myös kiva. Aini on musiikilla. No mulla on oikeastaan aika monta, mut mä sanon kolme. Musiikin opesuvi, Niina Kuviksen ope ja Satu. Sitten on aika paljon eri nimiä. Hyvä lyhyvät opettajat täällä yhdessä. No niin, moikka. Me ollaan tänään täällä Iiriksen kanssa. Moi. Moi. Mitä sulle kuuluu? Hyvä, kuuluu. Mä ajattelin nyt kysyä vähän sun tulevaisuuden suunnitelmista. Eli mitä sä ajattelit nyt lukion jälkeen tehdä? Mä ajattelin hakea yliopistoon opiskelemaan arkkitehtuuria. Okei. Okay. Tiedätkö sä, niin kuin, miten sun täytyy sinne hakea ja mitä sä oot niin kuin, jo plänäillyt? Että menetkö johonkin kokeisiin vai pitääkö sinne papereilla mennä vai miten? Pääsykokeilla pitäisi mennä sisään, kun matikka on vähän heikkoa, mutta... No, toivotaan, että sä pääset. Onko sulla jotain, mitä sä täältä sun lukiotaipaleelta olisit halunnut muuttaa tai niinku kokea eri juttuja, mitä sä oot nyt niinku kokenut? No, olisi pitänyt muuttaa ehkä sitä, että olisi pitänyt opiskella paremmin ja panostaa vähän enemmän, niin olisi ollut helpompaa tässä lopussa. Joo. Sitten mä kysyisin vähän sun kirjoituksista. Eli ootko sä kirjoittanut jo jotain aineita ja mitä sä oot kirjoittanut? No mä oon kirjoittanut syksyllä Enkun ja Mantsan. Mites ne suju? Aika heikosti. Pitää mennä uusimaan kyllä Mantsa. Okei. Okay. Mitäs sulla on niin kun nyt keväällä sitten kirjoituksissa tulossa? Nyt mulla on se Mantsa, Äikkä, Ruotsi, Matikka ja... Mitäs olla siinä? Okei. Okay. No mut hei, mä toivotan sulle kaikkea hyvää ja toivottavasti pääset minne haluat. Ja kiitos! No niin, moikka vaan täällä Mikon kanssa. Haluaisit eka kertaa, mitä sulle kuuluu? No siis mulle kuuluu ihan hyvää, että tässä on nyt mitä lukio jäljellä, mitä 2 päivää. Ja ei, ihan hyvä kuuluu, kiitos. Miltä nyt tuntuu, kun sä oot kuitenkin ollut lukiossa kuitenkin pitkään, jos on 2 päivää jäljellä, niin millaiset olot nyt, kun kaikki tulee vihdoin päätökseen? Et tuleeko niinku haikea olo vai? No ei kyllä yhtään, että mä oon kyllä itse asiassa iloinen, että homma loppuu, että tuntuu, että pääsee elämässä eteenpäin. Sillä, ei.
No, mitä suunnitelmia sulla on lukion jälkeen? No ei mitään isompia, että mä tänä heinäkuussa lähden hinttiin tuonne Upinniemeen ja näin, ei sen jälkeen mitään isompaa vielä kiikarissa. Onko niinku intti sulle sellainen, että jännittääkö sua se vai oot sä enemmän just innoissa? Ei, mä vaan lähden sinne, lähden vaan suorittaa, että onko mä nyt siellä 6 kuukautta vai vuoden, niin ei se ole niin väliä. No niin, no se kuulostaa hyvältä. No, onko sulla intin jälkeen mitään suunnitelmia, mihin suuntaan sä haluaisit niinku omaa elämää jatkaa? No, kyllä mä varmaan enemmän kallistun ammattikorkeakouluun kuin yliopistoon. Et yliopisto varmaan, mä en ole ehkä niin semmoinen lukija ihmisiä, että tykkään vähän niinku pistää asioita sekaisin. Et tykkään tehdä, mutta sitten niin, vähän semmoinen tekninen puoli sekä semmoinen niinku, tekeminen, tiedätkö? Mä en vaan pysty olla paikallani silleen niinku koko aikaa. Se on ihan ymmärrettävää. Onko sulla jotain mitään tiettyä alaa mielessä vai ihan niinku ylipäätään jotain, missä pääsee tekemään? No ei mulla oikein mitään alaa kyllä vielä mielessä. Se on vähän tässä harkinnan alvia, mutta ei mitään stressiä siitä. No niin, eli lukiossa ei tullut hirveän suuria ahdistuksia tulevaisuuden uravalinnasta? Ei yhtään. No niin, kiitos tästä. Kiitos. Moikka, me ollaan täällä tänään Jasperin kanssa. Mitä sulle kuuluu? Ihan hyvää kuuluu, kiitos. Eli nyt mä ajattelin vähän haastatella Jasperia, että mitä sä ajattelit tehdä lukion jälkeen? Onko sulla jotain suunnitelmia ihan niin kuin muuten vaan tulevaisuuteen? No joo, että yliopisto olisi tarkoitus tarkemmin vielä, niin oikeustieteellisen hakee. Okei, uskoitko sä, että pääset papereilla vai meetkö pääsykokeen kautta? Kyllä mä lähtökohtaisesti yritän papereilla päästä. Joo, no se on hyvä. Oletko sä ajatellut yhtään, että mihin oikeuksien sä haluut, että kun Suomessa on kuitenkin aika laaja valikoima, vai haluatko ulkomaille sitä oikeusta, että lähtee opiskelemaan? No lähtökohtaisesti totta kai Helsinki olisi niin kuin mieluisin, kun se on tuossa lähellä, mutta sitten taas siinä aika vaikea päästä, että sanotaan ehkä Vaasa tai Joensuu voisi olla realistisempi. No hei, hyvä homma. Mitäs sun kirjoitukset on lähtenyt käyntiin? Sulla oli syksyllä, sä kirjoitit jotain, tuli ihan hyviä arvosanoja, haluatko kertoa siitä vähän lisää? No joo, mä kirjoitin 2 ainetta. Mä kirjoitin englannin ja sitten mä kirjoitin uskona. Enkku ei mennyt ihan niin hyvin, että se pitää käydä tuossa korottelemaan sitten keväällä, mutta uskonnosta tuli jällä, että se oli ihan positiivinen. No hyvä, Jasper on L-miehiä. Mitäs sitten nuo kevään kirjoitukset? Mitäs, ootko valmistautunut niihin hyvin ja mitä sä ajattelit silloin kirjoittaa? Joo, kyllä tässä on tullut valmistauduttua nyt melkein pari kuukautta. Tietenkin äikkä tulee kirjoitettua ja sitten mä kirjoitan ruotsia ja historiaa. Kuulostaa hyvältä. Vielä yksi kysymys. Onko sulla jotain, mitä sä haluaisit muuttaa täältä sun lukiotaipaleelta? Tai jotain, mitä sä olisit halunnut kokea, että sä ootit sitä täältä niin kuin lukiolta? No ehkä ykkösvuonna olisi voinut tehdä vähän enemmän hommia. Ja sitten tietysti välillä tullut vähän liikaa poissaoloa niin epämääräisistä syistä, mutta muuten ei ole kyllä mitään katumuksia aiheutta tässä, että ihan hyvin on mennyt. No hyvä, kiitos tästä haastattelusta, Jasper. Kiitos. No niin, mulla on täällä haastattelussa tänään oppilaskunnan vanha varapuheenjohtaja Jesse. Jesse, mitä sulle kuuluu? Ihan hyvä. Sulla loppuu lukio nyt, eikö vaan? Lähipäivinä? Juu. Mitkä fiilikset? Ihan mukavaa, että pääsee täältä peke, mutta silleen samalla on vähän ikävää, että tää loppuu tää lukioaika. Koet sä, että sä oot saanut lukiosta ne kaikki muistot ja kivat kokemukset, mitä sä ajattelitkin? No, mä en hirveästi osannut odottaa mitä mä, niin kuin lukiosta mitään. Et, kyllä tää on ollut silleen aika ainutlaatuista aikaa. No, mitäs sitten lukion jälkeen? Onko sun mitään suunnitelmia? No mä mietin, että jos saisi sen inti hoidettua sieltä alta pois ja sitten pääsis yliopistoon opiskelemaan. Onko sulla tietoa vielä, mitä sä haluaisit lähteä opiskelemaan? Jotain, ehkä opettajaksi tai diplomi-insinööri, en mä tiedä. Ne on ollut sellaisia mielessä. Ja sitten myös ilmailuala, jos pääsis sillä tavalla. Kuulostaa erittäin hyvältä. Onko sulla millaisia tavallaan haaveita sulla on sit jatko-opiskelun kannalta? Et sulla on vähän alaa mietittynä, mutta onko sulla sellaisia samanlaisia silloin, kun tulit lukioon, niin sulla oli varmaan mielessä just vanhojen tanssit ja penkkarit ja tällaiset, niin onko sulla samoin sellaisia juttuja, mitä sä odotat sitten tältä seuraavalta portaalta? No, en mä oikein muuta odota kuin ehkä toivon vaan uusia ystäviä ja jotain sellaisia kokemuksia. En mä ole hirveän tietoinen. Niin. Onko sulla jotain, mitä sä haluaisit muuttaa nyt sun lukiomatkassa tähän mennessä? Tämä on paha kysymys.
varmaan aika moni asia, mutta sanotaan nyt vaikka, tai en mä tiedä, ei mun nyt tule mitään. Vielä viimeinen kysymys. Sä toimit meidän koulun oppilaskunnassa ja olit siellä hyvin aktiivinen, niin kerro joku sun lempparimuisto, mikä sieltä on jäänyt käteen ja ylipäätään, että millaista siellä oli. No okay, tää on nyt vähän huono esimerkki, koska tätä ei me siis tehdä oppilaskunnassa, mutta me käytiin laserradassa ja se oli sellainen. Se oli hauskaa. Se oli hauskaa. Ja millaista toiminta ylipäätään oli? No, se oli aika opettavaa sillä, että tämä OPKH-homma oli aika silleen uutta mulle ja niinku, se opetti aika paljon, niinku, miten esimerkiksi kanssa käydään ihmisten kanssa ja miten vähän toimitaan asiallisemmin ja miten niinku, yleensä niinku, käydään niinku, työasiat läpi, että mennään niinku, silleen, niinku, askel askeleltaan ja mennään sillä yhdessä ja sovitaan asioita. Kiitos paljon, Jesse. Tervetuloa uuden API-podcastin pariin. Haluaisit sä esitellä eka itsesi? Joo. No, mä oon Amina. Olen Abi. Ei muuta. No ensimmäisenä mulla olisi sulle kysymys, että miten sä pääsit abitoimikuntaan ja mikä rooli sulla oli siellä? Okei. No mä pääsin abitoimikuntaan silleen, että laitoin viestiä omalle ryhmänohjaajalle ja sitten meidän ryhmänohjaajat, kaksi ryhmänohjaajaa, laittoi siitä yleisesti Vilman, että ketkä haluaa, niin ilmoittautuu sitten. Laitoin, että haluan osallistua ja sitten joskus meillä oli tapaaminen, mihin kaikki halukkaat tuli ja sitten siellä juteltiin, että mitä abitoimikunnan jäsenillä on tehtävänä ja sitten oliko se, että mikä rooli mulla oli? No mä olin abitoimikunnan puheenjohtaja. Joo. Kiitos. No vaikka seuraavaksi, että kuinka paljon porukkaa teillä oli siellä koko abitoimikunnassa ja miten te jaoitte sen vastuun, että oliko teillä niin kuin, että joku porukka teki jotain tehtäviä vai miten se toimi? No mä en muista. Meitä oli varmaan päälle 20, jos mä oikein muistan. Ja sitten me jaettiin silleen, että jokaisessa meidän tapaamisessa sit niinku sovittiin, että kuka tekee mitäkin. Jos meillä oli siis tulossa jotain, niin sitten silleen me niinku sovittiin, että okei, tämä porukka tekee tätä, tämä porukka tekee tätä. Sitten totta kai kirjoitettiin ne ylös ja laitettiin se meidän WhatsApp-ryhmään. Ja sitten tolle ainakin yritettiin hoitaa asioita. Mahtavaa. No minkälaisia tapahtumia te järjestitte pitkin opivuotta? Jos mä muistan oikein, niin eka oli se abitelttailu, sitten meillä oli pukeutumisviikko, sitten oli TJ100, sitten oli penkkarit, sitten abirisset tämmöset, mut abitoimikunta ei kyllä järjestänyt abirissää. Yes. No, kun sä olit puheenjohtaja, niin tuntuuko susta missään vaiheessa siltä, että sulla oli esim. Niinku liikaa vastuuta, vai saitko sä jaettua sitä myös sun vastuuta muille abitoimikunnan jäsenille? No siis, kyllä joskus tuli semmoinen, että okei, on liikaa vastuuta, että miksi mä lähdin tähän, mutta mulla oli siinä muutama henkilö, jotka oli siinä mun apuna, ja esimerkiksi, jos mä nyt, kyllä mä uskon, että mä saan sanoa niiden nimet Ida ja Vella, niin ne auttoi mua tosi paljon ja totta kai muutkin abitoimikunnan jäsenet yritti auttaa ja yritti olla mukana siinä, mutta kyllä joskus tuntui siltä, että niin kuin on ihan liikaa tehtävä, ihan liikaa vastuuta ja vähän mietti sitä, että miksi mä tulin tähän, miksi mä otin näin paljon vastuut itselleni ja sitten mut en mä olisi pärjännyt ilman IDVllaa. Yes.
Ja no kuinka paljon opettajat oli mukana, että auttoiko ne niinku kädestä pitäen vai tuliko ne suurin piirtein vaan muutamaan kokoukseen? Okei. No siis, kun siinä oli kaksi meidän luokan ryhmän ohjaaja ja sitten A-luokan ryhmän ohjaaja, niin sitten, no varmaan saan sanoa niittenkin nimet, että Henkka, Henrik ja Tero, niin ne oli vähän niin kuin vissiin vastuussa tuosta abitoimikunnasta, niin sitten kyllä ne niin kuin auttoi meitä aina, kun me tarvittiin, ja me laitettiin viestiä, ja heti oli auttamassa, että ei ollut silleen, että ei kuulunut mitään, eikä ne, totta kai ei se ollut niin, se oli meidän abitoimikunnan jäsenten vastuulla järjestää kaikki, ja niin kuin pitää huolta, että meillä on tarpeeksi kokouksia, että kyllä ne osallistui siinä alussa muutamaan kokoukseen, mutta sitten kyllä se oli, se loppu oli kyllä ihan meidän vastuulla, että meidän piti itse pärjää, mutta totta kai, kun laittoi viestiä, niin heti tuli niin kuin ohjeita ja sitten heti, kun ne sai tietää jotain jostain penkkareista tai ajeluista, niin sitten niin kuin, ne oli heti lähettämässä kaikki ohjeet ja kaikki tämmöiset, että kyllä niin kuin opettajat auttoi oikeasti meitä. Jes, kiitos. Ja vielä, olisiko sinulla joku lempimuisto tai joku tapahtuma, minkä te järjestitte opitoimikunnasta tai ylipäätään joku muisto sun niin kuin abivuodesta, mikä on jäänyt sun niin kuin eniten mieleen? No, eniten jäänyt mieleen on totta kai penkkarit, mutta sitten niin kuin sen lisäksi ehkä niin kuin, kun me tehtiin se abisohvakyltti, että sen tekemisessä se oli jotenkin niin hauskaa ja sitten no ylipäätänsä penkkareiden järjestys. Sen lisäksi, että se oli tosi tosi stressaavaa, kaikki kuljetukset ja että hoitaa kaikki nuo rekat ja tämmöiset. Sen lisäksi se oli myös tosi hauskaa tehdä niitä lakanoita, että kaikki abit vähän niin kuin kerääntyi silloin. Ja se oli mun mielestä tosi hauskaa. Yes, ihana kuulla. Ja vielä vikana, että olisiko sulla jotain koko sun vaikka abivuodesta abitoimikunnassa, mitä sä haluaisit nyt jälkikäteen tehdä toisin? No ehkä, mä en oikeasti tiedä, koska se oli periaatteessa, no se oli mun eka kerta, että mulla oli noin iso vastuu, tai meillä oli noin iso vastuu periaatteessa koko meidän abivuodesta, niin sitten ehkä mä niin kuin tekisin silleen, että pitäisi huolen siitä, että siinä ei ole vaan kolme ihmistä koko ajan hoitamassa asioita, että siinä olisi myös niitä muitakin abitoimikunnan jäseniä, niin ehkä mä niin kuin tekisin toisin siinä, että menisin varmaan jokaiselle vaikka ihan niin kuin face to face sanomaan, että hei, voisitko tehdä näin, koska se WhatsApp-viestittely ei aina mennyt kaikille perille. Kiitos tästä ja kiitos haastattelusta, Amina.